konsortiopaatihan koostuu ihmisistä pääosin, jotka on tulleet samaan paikkaan kuuntelemaan maiden mahtavia bändejä Ural 13 Covenanttia, mutta sitäkin tärkeämpänä tekemään demoja, katsomaan demoja ja olemaan tässä digitaalisessa kulttuurissa mukana. Mikä sitten oikeastaan on demoparty? Mitä ne demot oikeastaan on? Mä taitin nähdä tuossa yksi demo tuossa tuon pätkän. Osaatko kertoa tarkemmin? Demothan on tämmöisiä tuotoksia, jotka on koodattu, eli ihmiset ovat ohjelmoineet niitä omilla koneillaan ja ne koostuvat pääosin reaaliajassa laskettavista matemaattisista algoritmeista, jotka tuottavat päräyttävämpiä visuaalisia juttuja ruudulle ja tietenkin musiikista ja grafiikasta, mitä siinä taustalla pyörii. Se on se kokonaisuus. Ei voi sanoa yksistään, että uudet tai vanhat, koska se liittyy niin kiinteästi, se ensimmäiset kolme, niihin jälkimmäiseen kolmeen. Et se on se jotenkin koko tarina. Yksi mieleenpainomimmista kohtauksista oli episodi kutosessa, kun Leija eksyi sinne metsään ja sitten se evokki tulee pelastaa sitä sieltä. Olemme menossa kulttuuritilaan katsomaan esitystä elokuvasta, jossa fanit on tehneet itse Star Warsin uudestaan. Ja jos mennään jonnekin vuoteen, sanotaan 1996, tämä kuulostanut täysin mielipuoliselta asialta. Eihän sellaista nyt tapahdu. Ensinnäkin Star Wars on joku nörttien juttu eikä mitään kulttuuria. Ja toisekseen, mitä ihmettä fanit tehneet uudestaan, mitä kauheeta. Casey Q-niminen henkilö. Joo, saa aplodeilla. Casey Q-niminen henkilö pilkkoi Star Wars-episodin 4-15 sekunnin palasiksi ja fanit sai sitten valita näistä mieleisen kohtauksen. Ja lopuksi vielä yhteisö äänesti näistä kustakin kohtauksista sen parhaan versio, joka nyt päätetään tänään meillä Turussa nähtävän. Ja tämä on toka kerta Euroopassa, kun tämä esitetään, ja tämä oli sen verran hieno projekti ja tämä koko toteutustapa, että se ansaitsi Emmy-palkinnon Jenkeissä. Ja se osallistui myös meidän mediakilpailuun, jonka töitä tässä on nähty koko päivän aikana, ja voitti siellä oman kategoriansa.